Ja näin, tervetuloa seuraamaan The Legend of Zelda Wind Waker pelaamista. Se on muun täällä morjensta ja voi herre jestas, viimeksi me jäätiin melko mielenkiintoisiin tunnelmiin. Nimittäin me aletaan tekemään viimeiset sivuquestit, mitä pelillä on tarjota. Nimittäin käydään viemässä Makarin niille velille, siskoille, mitä ovatkaan. Eli ihan puukkeleille. Käydään viemässä vettä. Ja sitten pitäisi hoitaa myöskin tuo... mikä tää on? Tradehouse-questi loppuun. Ja sitten vielä kaiken hyvän lisäksi... käydä hakemassa tuota niin... Mrs. Marylle. Joipendantteja. Joipendantteja vielä... montako? En muista. En muista, mutta ei se haittaa. Meikäläisillä on muistiinpanot sitä varten, koska minä tiedän, että minä en muista. Ja koska ei aikaa ei ole muutenkaan paljon hukattavana, niin aloitetaan questien tekeminen. Ja meikäläinen päätti, että hommataan ensinnä semmonen questi alta pois, että viedään Makarin veljille vettä. Ja se on semmonen aikakuesti. Siinä on tietyn verran aikaa käydä viemässä vettä paikasta A paikkaan B. Ja ne kaikki paikat, missä näitä Makarin näitä veljiä, siskoja ja sisaruksia on, niin pitää käydä samaan aikaan viemässä, oliko se nyt 20 minuutin sisällä? En oo ihan varma. Mutta niitä on tosiaan 8 paikkaa, mihin pitää vettä viedä, ja meillä on 4 pulloa. Joten se on ihan mahdollinen, ja oikeastaan suht helppo mun kaiken järjen mukaan pitäisi tässä vaiheessa olla. Ja niin. Laitetaan varmistuksena, että meillä on 4 tyhjää pulloa. Pistetään vielä vaikka tuonne, ja meidän pitää ikävä kyllä nyt nämä kaikki pullot tyhjentää. Ei siinä mitään, täytellään niitä sitten joskus toista, ja hetkinen. Mistä piti lähteä liikenteeseen? Missä on Forest Haven? Forest Haven. Tuolla! Okei, elikkä pistetään tässä ensinnä muutama pollo tyhjäksi. Ja sitten kun mennään tuosta ovesta ulos, niin pum! Me ollaankin yhtäkkiä Forest Havenissa. Mutta vedetään ensinnä huikka, niin jaksetaan. Ai! Otetaan vielä lisää, kun on hirviä jano. Kahvia. Ai! Vielä kerta kielon päällä. Noin. Jaksaa taas. Ja eikä siinä lähdetään käymään Forest Havenissa ja sitten niin katsotaan. Missä on ensimmäiset 4 Makarin veljeä, niin lähdetään viemään heille vettä. Ja tämä on vettä. Joo. Pakkohan se oli heittää. Noni, täällä me pelataan nyt se Forsaken. Mitä? Forest Haven. Ja meidän pitäisi hakea täältä vettä, mutta mä en oo ihan varma, että mikä osa täällä on semmoista sopivaa vettä, mikä niille kelepaa sitten niille puille, jotka haluaa kasvaa tuolla jossakin. Mehän voitais vaan tehdä testi, että otetaan tosta niin vettä. Tästä näin. Tai sitten ei oteta siitä vettä. Ei sitten. Onko se tämmöstä? Eikö? En minä saa vettä purkkiin, en minä ossa. I cannot! Miten? Mikä se vesi täällä on, mikä meidän pitää ottaa? Oi! Tää oli vaan se tyyppi, joka keitteli... Hai! Niitä soppaa keitteli tuolla... Käy juttelen sulle, mä tiedän. Mä en tiedä! Mä haluan tietää! Speak! Mikähän tuo, mikä tuolta vedestä nousee? En halua tietää. Ihan hyvin, mutta tarvittais vettä. No! Tell me about koroks. Ei! Tell me about forest water. Forest water? Forest water. Forest water. Life and water. We didn't want to better put the tree. Yeah? I did the first one of the spoils. It's called Son of the First Haven. Yeah? Spoiled. Once it leaves the boilers of the water. 20 minutes of different ordinary water. Aivan. 20 minuuttia. Sitä minäkin. I suppose it will put some of the orders of the water for some long years. Gnarlet. What is this? This gnarlet old tree. Okei. Okay. Eli se voi olla ihan mitä tahansa vettä, mitä me täältä otetaan. Dodi, herppidööp! Oh!
Testataan, että me otetaan sitten tätä vettä tästä näin. Olisiko se tätä? You filled your potter with forest water it multiple times, but it loses its forest freshness after just 20 minutes! 20 minutes! Meillä on 20 minuuttia aikaa, nyt meidän pitää ottaa vähän lisää vielä vettä. Jolri, eikö mä osaa kuin yhtä kantaa kerralla, no haista peli shaipa! Hammataan sitten yksi kerrallaan näistä, eikä sinä muu auta. No mennään ensin näkemään vaikka tuossa Tinglesaarella, koska sen mä muistan, että sieltä pääsee suht nopeasti tonne Mother and Child Islandille. Ota let's go! Oh god! Äkkiä Link! Hurry! Hurry up! Hurry home! 20 minuuttia, eikö mä saa kuin yhtä pullollista kantaa vettä kerralla? Oh no! Oh no! Mä tarvitsen tuon. Tingle Island, sinne mennään ihan ensimmäisenä. Ei saanut mukaan takuu yhtä pullollista vettä, no haisten shaip! Höh! Tonne! Noin! Lalalala! Tai sitten mä tyhmänä ehkä yritin samalla pullolla ottaa vettä, missä mulla oli jo, en minä tiedä! Mitä minä tein väärin? Sitten me vaihdetaan tuuleen suunta nopeasti. Oi! No! Ja tuon! Noin! Kahvia! Pitää olla tarkkana tässä hommassa nyt kun näin. Sitten meillä ei ole purjettakaan! No no! Äkkiä purje... Tuolta, noin. Ei tuolle purje! Tuo... Vaiha! Tuo on purje! Mene! Sitten etsitään, että missä se oli se... Lää sinä tulee missä välttä minun härin. Se on niinku... Tuonne päin enääpi. Mene pois! Elää! Ja... Varmaan, että aikaa ei kuluisi hukkaan, niin... Oh. Toivon mukaan päästään tuonne heti saman tien tästä niin kuin näin. Siellähän! Onkohan siellä? Siellähän on! Eikö olekin? Äkkiä tulee venheestä, linkki mennään jo. Mennään äkkiä viemään tälle vettä. Hei! Katso! Tämä on vettä! Kasva! Oi kasva puu! Hori hom. Ota vettä! Link! Vettä! Tämä on vettä! Häh? Mitä? Mitä? Anteeksi, mitä? Siis riittääkö tosta niin niinku... Häh? Minä en ole aikaisemmin tosiaan tätä questia tehnyt, niin olen vähän sen, että herpaderp. Minulla oli jo vettä, mutta minähän käytiin sitä. Riittääkö sitä useampaankin sitten? All right, sopii minulle. Ei se ole mikään! Oi! Hyvä linkki, nui justiis. No eikä, siinä mennään sitten heti seuraava mestaa, joka on... Northern Fairy Island. Ei Northern, ku Eastern. Eastern. Jos me löydetään se tästä saman tien tästä kartalta, niin. Missähän se oli täällä? Voi ei... Kumpa muistaisin. Oliko se tässä ylhäällä nyt? Onko se tässä ylhäällä nyt? Tule linkki äkkiä pois, mennään kahmaan kahtoon. Missä tällä tyyppi tarvittiin vetää? Oi! Mie tois sulle vetää! Hoi siellä! Oleks siellä, niinku siellä. Siellä siellä oot, jes, hyvä. Tässäpä olis tätä. Ole hyvä. Ei! Väärä nappi, perkele. Noniin. Onko mulla vieläkin vettä? Tarkistetaan. On, okei.
Selvä homma. Oi. Melkein meni nappiin tuokin yritys Kevin. Ja sitten katsotaan, missä oli Eastern Triangle, ei. Fire Mountain, ei. Pump Island, ei. Tornet, ei. Eastern Fairy Island on tuolla. Okei, okay, eli mennään Tower of the Godsiin. Tulee kiire, tulee kiire, tulee kiire. Onks meillä oikea suunta? Ei. Mitä se haittaa? Eläkä tule sieltä. Kyllähän sä tulet, mutta et sä kerkiä, okei. Okay. Se on tuolla. Pistetään vielä tuuleen suuntaan osoittaa oikea, niin ollaan vähän nopeammasti tuolla paikan päällä. Sitten jos meillä on tämäkin jälkeen vielä vettä, niin sitten herranjestas. Pitää kahtua uudestaan, että mihin sitten mennään. Mother and Child Islandilla käytiin. Tämä on Eastern Fairy Island. Sitten Private Ocean on yksi ja Nillerockilla ja Shark Island. Siinä onkin kaikki. Alright. Mun käsittääkseni siinä on kaikki. Onko siinä kaikki? Hetkinen. Cliff Plateau. Sielläkään ei vissiin vielä käyty. Missä me käytiin? Mother and Childilla ja... No goddammit! Nopeasti linkki. Noin, tämä on vettä! Juo! Drink, comrade! Drink! Noin. Stäkkiä heti seuraavalle. Joka on... Private Oasis. Private Oasis, toivottavasti sinne päästään tällä tavalla mahdollisimman nopeasti. Private Oasis, Needle Rock. Jompikumpi niistä. Kaiken eri mukaan pitäisi päästä teleporttaa aika nopeasti täältä. Forest Haven. Ei hitto. Return, return, return. Katsotaas. Fire Mountain, Eastern. Pump Island, Link's Oasis. God damn. Eikä siinä auta muuta kuin tehdä tällä tavalla. Vaihtaa tuuleen suunta. No mitä? Noin! God damn it! Älä jäätyile! Tulee suunta vaihtaa tänne... tänne. Etelään. Lähdetkö taas etelään? No itse asiassa lähe. Joo, kyllä. Älä vitsi, älä vitsi tulla puskee minua. Pakko yrittää päästä tästä välistä. Come on, please. Give me another chance. Hei. Siinä oli viis. Sitten, pull away. Stop. Linkki äkkiä ulos. Nyt mentiin. Mitä mä tarvitsen täällä? En mä tiedä, en mä muista. Missä sä tarvitset vettä? Where are you? Tuollako sä oot? Siellä sä oot, alright, hyvä. Äkkiä tuonne äkkiä. Ota siitä. Sitten Tingla-saarella mennään käymään. Sieltä mennään Star Islandille viemään seuraavana vettä. Vauhtia. Hurry up. Daddy. Star Island. Eikä. Ja tänne viemään vettä. Stop ja ulos sieltä veneestä, linkki. Nyt pitää mennä. Nyt, jos joskus pitää mennä. Käy me sä tonne vettä seuraavana, missä sinä olet. Siellä sinä olet. Come on. Noin. Why the long face? Ja sitten mennään... Minne me mennään? Cliff Plateau ainakin yksi, en mä tiedä. Red. Missä?
Siellä. Ja Cliff Blythehän on... tuossa. Okei, okay, elikkä... minne kautta, mitä kautta, ei. Noin. Come on. Cliff Blythehulle päästään nopeiten ehkäpä... jos ei pääse suoraan sinne, niin... Forest Havenin kautta nähtävästi, alright. Tiedä, että ilmoittaako peli edes missään vaiheessa, että hei, sulla alkaa aika loppua. Kiirehdi, hurry! Mutta... kai me tästä selvitään. Jos ei tällä, niin seuraavalla, jos ei silläkään, niin... no, sitten ei kataa siihen tilanteeseen, kun oikeasti onnistuu, mutta ei anneta vielä periksi. Kaikkia ei ole vielä menetetty. Joo, sinne oikea suunta. Se on tuo... eikö onko se tuo... oh god. Kumpi se on? Kumpi se on? Se on tuo. Se on tuo. Eikö se ookin tuo? Onko se tuo? Tuoko se on? Oh. Joo, tuo se on. Tonne ja... Star Island käyty, Matoran Child käyty, Eastern Fairy Island käyty, Private Oasis käyty. Needle Rock, kävinkö mä siellä? Goddammit. Goddammit! Sitten kun muistaisin, että miten täällä piti menetellä. Voi eikä. Hoi. Tässä oli vissinkin se minipusle tuolla jossakin. Ei minipusle, vaan se minidunkeoni. Whatsoever. Jos ei täältä kautta pääse. Ei tätä kautta muuten pääse. Pitää mennä täältä. Pitää mennä täältä, ei voi mitään. Muistan sen verran itsekin. Okei, okay, okei, okay, okei, okay, sitten ruvetaan miettiä. Tonne. Oh. Hyvä, jes, täällä onkin jo suora linja meillä odottamassa. Sitten me tarvitaan lehteäkin tosiaan täällä, ja tuleeko vihollisia, jos tulee, niin mä toivottavasti en joudu jäämään taistelemaan, koska... kyllä mä tuon yhden joudun ottaa, ja sinut joudun ottaa. Ah, goddammit! Sitten tarvitaan lehti tuolta, noin. Hurry up, hurry up, hurry, hurry, hurry up! Noin. Eikä! Voi. Kieli keskellä suuta, hiljaa, hyvä tulla. Come on, mene! Yes, hyvä. Äkkiä täältä viemään vettä. Sitten heti se pullokin, missä meillä oli sitä vettä. Siinä. Juo. Drink. Tästä tajutella sulle. Kaksi vielä. Kaksi vielä ja 4 minuuttia aikaa. Goddammit. Mitkä ne kaksi on? Shark Island on ainakin yksi, mutta... Kaksi vielä. Oh god. Great Fish, mennään käymään tuossa. Tosta pääsee muistaakseni Shark Islandille. Great Fishhän me ollaan hoidettu, eikö ollakin, eikö ollakin, joo. Mun käsittääkseni se oli tämä Great Fish, mikä me otettiin. Oliko se tämä? Come on, minkä näköinen paikka, minkä näköinen? Kamera! Joo, tuolla me on käyty, elikkä... Islet of Steel, Stonewatch, Cyclops, Tingle, Rockspire. Missä se oli? Shark Island, se on tuolla. God damn it! Päästäisikö me yhtään nopeampaa sinne tällään jotakin kautta? Toivon mukaan päästä. Shark Island ja sitten... oliko se Needle Rock? Southern Fairista päästään vähän sen nopeampaa. Hienoa. Sitten tarvitaan vielä tuo... Onko meillä puri?
mihin meillä tuuli osoittaa. God damn it. Meillä tuuli osoittaa väärää suuntaa, sen mä tiedän. Noin. Sitten lähdetään liikenteeseen jo. Mennään jo. Sitten katsotaan suoraan tossa noin. Jaa, tuonne. Okei, okay, come on. Tiukillehän tää menee. Herran jestas, tää menee tiukille. Eiku, mene vaan. Oli tarkoitus kevää. Oi, ei. Returin. Tonne. Joo, okei. Okay. Se on tuo. Yksi vielä. Come on. Hari. Joo. Toivottavasti se on se Nidlerokki, koska jos ei oo, niin tämä meni uusiksi. Pitäis olla Nidlerock Island seuraava. Se mä todellakin muistan nyt väärin. Come on. Southernilta päästään aika nopeasti sinne. Hienoa. Mutta ei meillä paljon aikaakaan. Meillä on erittäin vähän aikaa. Come on. Ja onneksi meillä taitaa tuuli osoittaa itse asiassa oikeaan suuntaankin, mihin pitää mennä. Hei. Jep, tonne noin. Tuu ulos, tuu ulos, Link. Nyt pitää mennä. Missä sä oot? Sä oot siellä, okei. Okay. Ei, nyt ei oo aikaa tämmöseen derppailuun. Nyt ei todellakaan oo aikaa tähän derppailuun. Link, mene! Come on. Yes! Oliks se viimeinen? Se pitäis olla viimeinen! Onks se viimeinen? Saatiinko me kaikki vedet kannettua? Please ole viimeinen! Yes, se oli viimeinen! Huijakkaa! Sain tehtyä! Oi että! Oh yeah! Piece of heart! Yes, se saatiin palkinnoksi tuosta. Huijakkaa se meni ja tiukille! You've collected 3 so far! One more to increase your life energy by one heart. Vielä yksi sydämen palaa koko pelissä ja sitten meillä on maksimisydämet. Yes! Oh god, nyt äkkiä välitallennus. Herra jestas, toi oli vaikea. Sai tehtyä. Continue playing. Oi että. Yeah! Sportsman, come to see how healthy my forestry has become. Wow, I'm so happy! Thank you so much! Ei kuule mitään. Se ole homma eikä mikään kuule. Huijakkaa, nyt on saatu vedenkantoquesti alta pois ja seuraavana onkin tradeout-questi, jossa ei onneksi ole mitään aikarajoitusta minun käsittääkseni. Se on vaan... No. Siinä menee aikaa, sanotaan näin. Se on aika pitkä questi loppujen lopuksi. Huijakkaa. Ja siihen mä jouduin katsomaan, koska ei mitään hajua, miten se pitää tehdä. Niin jouduin nöyrtymään ja katsomaan internetin ihmeellisestä maailmasta apua, joten... meikäläinen kyllä nyt pitää ensin ihan semmosen pienen kahvibreikin tässä, ja... Sitten kun palataan takaisin asiaan, niin me ollaan aika varmasti tuolla Windfall-saarella. Oikeastaan voitais mennä sinne suoraan. Windfall-saarelle mennään, ja... Meikäläinen menee sinne pitämään vähän se aikaa taukoa. Hengähystaukoa nyt, kun saatiin tuo vedenkantokuesti alta pois, ja sitten hetken päästä, kun jatketaan... tuo Forest Haven. Jatketaan, niin... Sitten aloitetaan tuo merellä tradeaus-questi. Ja sieltä saadaan sitten viimeinen sydämen palanen. Ja kyllä siitä vähän se jotain muutakin palakintoa tosiaan taitaa tulla. Mitäs kaikkea muuta sieltä tulee? I wonder. No juu, mutta
Katsellaanpa ihan kohta taas. Nuo voidaan kaataa pois. Nuo voidaan kaataa pois. Häh? No, oloko siellä sitten? Mutta joo. Nailed it. Put away. The forest water has become plain water. No ennen meillä kyllä paljon ollut aikaa jäljellä. Huhhuijakka. Ah, yes. Yes, tässä sentään.